hyvää torstaita kaikille. Pitkästä aikaa. Siitä on joku pari viikkoa aikaa, kun mä viimeksi vlogasin. Tässä on ollut vähän kaikenlaista. On ollut laivareissus ja sit mä oon ollut pienessä plussas. Toi, tiedättekö te se tuntee, kun on toi viikonloppun plussas. Sit tarkentaa taas parantuu. Sit vittu on taas viikonloppu plussas. Vittu mä sanon. Ei mulla ihan hyvää mulla kuuluu ja tänne laivalla. Mä olin tuolla Baltic Princessillä pari viikkoa sitten ja tällaista. Et toi ihan mukava laivareissu ja hyvä porukka siellä oli ja tällaista. Kyllä menisin mieluummin, tai niinku kyllä menisin niinku uudestaan sinne laivareissulla heti kun mahdollista, mut niin. Mä oon ollut tossa Siljalainil ja sit mä oon ollut, ootas nyt, Siljalainil, Viking Isabellalla. Sit Gracil mä oon ollut ja nyt mä oltiin Baltic Princessillä. Mun pitäis olla tossa kohta fysioterapeutilla pitäis käydä. Ei ala takia ja toi. Tällä hetkellä kuuntelen tässä Dead by Aprilia ja sellaista. Voi voi. Kyllä siitä on pitkä aika, kun mä oon viimeksi vlogannut. Pitäis ottaa itteni niskasti ja alkaa tekee useammin näitä videoita, kun ei tää on mun tapas, et mä pidän semmosessa yli pari viikkoa taukoa ja sit mä rupeen taas vlogaan. Yleensä mä koitan saa silleen niinku tyyli joka viikko niinku näitä videoita ja tällaista. Ja tällaista. Vittu mä toistelen koko ajan, ja tällaista. Vittu. Mun hiuksetkin on varmaan vittu sekasi tästä ajatuksesta. Ei vittu. Ei täs. Toi. Tää nyt on vähän vanha juttu, mut tää Talking Angel -sovellus, kun ympäri somea, eli sosiaalista mediaa, tuli tää Doggy ASCII ja Facebook ja vittu kaikki satana somesivustot täyteen jotain Talking Angelä, et toi sä aloitat Play-kaupasta niinku semmossa joku Talking Angelä sovelluksen. Sit sille vitu saatana sepöl kissalla niinku silmissä. Siin näkyy semmonen kamera. Niin sit on tullu semmoista huhua, et niinku et sieltä kyylää joku pedofiili ottaa susta etukameralla takakameralla kuvia. Huiko vittu pelottaa, oo. Saatana. Mut toi, ei jumalauta. Ja sit se, siis se on niinku pari sikatuu, mitä mä itse otin selvää siitä. Se vitu, kun kattoo se kissa silmiin. Onpas tää lihana ilma. Kelpaa tässä etupihalla teepaidollakin. Mut joo, siis tosiaan. Mä rupeen tekee useammin näitä videoita. Ei tässä tuu mitään, jos mä vaan niinku kahteen viikkoon en oo vlogannut ja sit mä voin vittu laiskottele, mut koitan saada aikaiseksi jotain videoita tässä lähiaikoina useammin. Niin ja vaikka mä en oo sanonut tää, mut ehdotelkaa sit jotain aiheitakin. Aina saa toki ehdotella aiheita. Ja tällaista. Just näin. Voi. Niin ja sit toi, mä ajattelin muuta tässä lähiaikoina, et mä tekisin pelivideoa. Ja sit älkää sit ihmetelkö, niin mä kuvaan tällä Samsung S3:lla. Jos mä pelailen Xboxilla. Mut mulle ei oo tossa tosta tietokoneella mitä ohjelmaa, millä mä kuvaisin jotain pelivideot, mut kyllä mä ajattelin laadat jonkun, et mikä se OBS oli, niin semmonen ohjelma. New Open Broadcaster Software, joo. Sen mä ajattelin, et jos lataistaisit Frapsi,
niin sillä saisi sit aikaiseksi jotain pelivideoa, mutta en mä tietokoneella pelaa tällä hetkellä mitään muut kuin Loli ja sit miten mä aloitin tässä muutama päivää sitten, kun yksi kaveri ehdotti mulle, että alkaisi pelaa sitä. Ihan vitu perseestä, kun en saanut muutamaa päivää tätä Loli toimii, kun tuli joku vitu login errori siihen, joku kirjautumisvirhe. Ei päässyt oikeesti pelaamaan, mutta mä sain sen vorkkaa sitten, että ei siinä. Pelivideo on luvas lähiaikoin, kun mulla on ainoastaan se MP2 se pelivideo ja kun mä pelaan Xboxilla, niin mä en voi sitä mitään kameraa. Mut toi, mä kuvataan Samsung S3 sit, vaikka vähän huono laatu, mutta älkää nyt siitä valittako. Mut kai mä oon höpötellyt teillä tarpeeksi. Ei kai mulla muut. Se on moro.